Ja sitten pidemmittä puhetta, tervetuloa Petteri Koponen. Kiitoksia, kiitoksia. Mites vappu meni? Vappu meni ihan mukavasti, että totta kai jalkaa piti olla vähän varovainen, mutta oli mukava vappu ja kerrankin kun pääsi vapuksi Suomeen, niin oli kiva olla täällä. Niin positiivista, että tavallaan pääsit vapuksi Suomeen, mutta muuten tietysti todella ikävä tämä loukkaantuminen. Huikea kausi Italiassa menossa. Mikä on tällä hetkellä jalan tilanne? No joo, että loukkaantumiset on osa tätä urheilemista, että ikävä juttu ja hyvä kausi oli menossa. Että nyt on jalka varmaan 6 viikkoa paketissa ja sille hirveästi tehdä mitään. Että sen jälkeen otetaan uudet kuvat ja katsotaan, miten se on lähtenyt paranee. Että toivotaan, että paraminen lähtee hyvin, menee ja luu lähtee luutumaan, että sen jälkeen katsotaan, että miten niin kuin lähdetään kuntouttaa ja kuinka paljon sitä saa rasittaa siinä alkuvaiheessa, mutta 3 kuukautta siihen menee, että jos kaikki menee hyvin, että kyllä niin kuin näillä näkymiin toivo elää siellä EM-karsinoissa. Että. Pidetään todella peukkuja, että kesä tai noissa elokuun otteluissa sinua nähdään. Miten nyt sitten, missä vaiheessa uskot, että sä pääset vähän enemmän kentälle niin kuin jalkaa kunnolla käyttämään? No se riippuu ihan siitä, miltä seuraava kuva näyttää, kun otetaan, ja sitä pitää sitten siinä vaiheessa koko ajan alkaa ottaa ehkä niitä kuvia vähän tiheämmin, että ei mitään riskejä pidä ottaa ja koko ajan vähitellen lisää sitä rasitusta, että ei, tässä vaiheessa ei kannata mitään alkaa riskeeraa, että tavallaan vaikka tällainen loukkaantuminen, se on helppo tulla uudelleen takaisin, että jos sä lähdet liian aikaisin sitä rasittaa liikaa, että niin kuin tässä vaiheessa pitää olla varovainen ja miettiä sitä, että on vielä toivottavasti saisi pelaa 10 vuotta koripalloa, että niin kuin asia on silleen, että sitten vasta lähdetään, kun jalka on oikeasti terve, että ei lähdetä niin kuin riskeeraa mitään tässä vaiheessa. Varmasti näin. Mauritsio, miltä kuulostaa? No ei, täytyy ensinnäkin palata siihen, sulla on huippukausi tänä vuonna Italiassa, yksi Euroopan parhaista sarjoista. Mikä on niin kuin ollut se muutos tähän sun itseluottamuksessa? Onko se rooli? Peliaika. Mikä on tehnyt sen, että sä oot nostanut tasoa niin huimasti tämän kauden? No kyllä varmaan kaikki, ketkä on pelannut koripalloa jossain joukkueessa, tietää, että kuinka tärkeää se on, että suhun luotetaan ja valmentaja antaa sulle sitä peliaikaa ja niitä näyttömahdollisuuksia. Et kyllä mä näkisin, että se on se suurin syy siihen, että miksi mä tällä kaudella on pelannut noinkin hyvin. Että sitten sen jälkeen, kun sä saat sitä peliaikaa ja sä saat onnistumisen, sun itseluottamus nousee ja sitä kautta Sä niin kuin luotat itseäsi, ja se pelaaminenkin on paljon helpompaa. Mitä sä luulet, että tämä itseluottamus sitten näkyy, kun mennään maaotteluihin, niin ilman muuta sä tiedät, että sulla on iso rooli siellä, että sua kaivataan, niin luuletko, että se auttaa myös niissä peleissä? No kyllä toivotaan, että totta kai nyt tämä loukkaantuminen on tässä, että varmasti vähän pelituntuma vähän hakuisesti sitten, että katsotaan monta harjoitusottelua mä saan siihen alle, jos jalka on kunnossa, että mutta kyllä tietää, että millä tasolla pystyy pelaamaan silloin, kun on kunnossa, niin totta kai se sellainen itseluottamus on tuolla pääkopassa, että tietää, että pystyy pelaamaan oikeastaan ketä vastaan tahansa. Varmasti näin. Pakko muuten kysyä, että mitä ajatuksia tällä hetkellä NBA:ta kohtaan? No totta kai taas NBA playoffit menossa ja koko ajan niin kuin seuraa itsekin tarkkaan, mitä siellä tapahtuu. Että omalta kohdalta niin kuin katsotaan, mikä se tilanne on NBA:n kanssa taas kesällä, että siellä kausi vielä menossa ja tavallaan katsotaan, miten tuo loukkaantuminenkin vaikuttaa, mutta tällä kaudella on annettu todella hyvät näytöt ja kyllä sieltä ollaan oltu kiinnostuneita, mutta pallo on taas Portlandilla, että heillä on mun oikeudet ja ne on taas niitä asioita, mihin itse ei pysty enää vaikuttaa, että se on heidän homma miettiä, mitä he haluaa tehdä tänä kesänä ja milloin ne haluaa tuoda mut sinne, että onko se tänä vuonna vai vasta vuoden päästä vai milloin, että se on heidän päätettävistä, mun ei tarvitse sitä nyt stressaa, että tärkeä asia oli, että mä pelasin tänä vuonna hyvän kauden ja mä näytin, että mä pystyn pelaamaan tuolla tasolla ja dominoimaan jossakin peleissä. Kyllä näin. Sä oot tottunut isoihin saleihin ja tiitiseen tunnelmaan, mutta aika huikea on myös korisliigan finaalitunnelma tällä hetkellä. Kyllä joo, että on hieno fiilis ja hieno olla taas täällä katsoa peliä ja ihan uskomaton fiilis, että muistan silloin, kun Hongan kikkaan pelattiin pari vuotta sitten finaaleita, niin oli silloinkin hyvä tunnella, mutta kyllä niin kuin, en mä miettä, mistä se johtuu, mutta kyllä nyt tuntuu, että on taas astetta parempi tunnelma täällä. Toivotaan, Petteri, kaikkia hyvää jalan kuntouttamiseen. Ootko harkinnut Beckhamin leikanneen oravan käyttöä? No toivottavasti siihen ei ole tarvetta, että tällä kertaa selvitti ilman leikkausta, mutta totta kai toivotaan, että ei tulevaisuudessakaan tarvita, että katsotaan nyt, että jos jalka tulisi vaan ihan normaali level kuntoon, että mutta totta kai, onneksi meillä on huippuosaajia siinäkin omassa Suomessa. Okei, hei, kiitoksia paljon, tsemppiä. All right, kiitos.